Terve taas, koska nyt taas pelataan Matsku 2 CI-ihka kanssa tätä ETA-V-tä, neljän reissi, kolmen reissin playlistia. Ja tänään on, mä bongasin tuolta, meidän toisen tubettajan Krevistä bongasi tämmöisen reissin kuin Tuuletin testi. Mä en nyt muista tällä hetkellä tämän tekijää, mutta mä nyt tiedän jotain tästä reissistä ja mä oon sitä mieltä, että tämä reissi on hyvä, että nyt se vii. Sen tätä ei ole sun tekemä. Ei ole mun tekemä. Mutta älä huoli, tää on tuulet. Tässä on tuulet kyllä. Älkää yritä, Töni. En mä yritäkään, Töni, kun mä tönin. Millä sä ajat? Ups! T20. Sä ajat pelin nopeimmalla autolla. Mä päätin vaan valita jonkun. Sä valitsit sitten niinku pelin nopeimman auto. Joo, mulla käy tuuri aina valinnoissa. No ei, toi on peli hitaan superauto oikeesti. Okei. Mihin tää menee? Ah! Perhana. Taas jäi kesken. Mihin ihmeeseen tää menee tää reissi? Hei, täällä on ympyröitä. Älä huoli, täällä on ympyröitä. Himmitti. Ei! No tässä, tää on... Eikä tässä ole läppäjä. On kolme. Tää tulee niinku tämmönen jäätää tuuletin keskeltä rataa. Oikein täällä... Ei! Fuck täällä this. On joku random leijuva puu. Täällä on leijuvia puita. Nyt ajetaan vaan suoraan. Tästä reisistä tulee mieleen mun tekemä reissi, kun täällä on leijuvia puita. Spinderella, mistä sen? Mua kiinnostaisi tietää, että milloin mä pääsen toiselle kierrokselle. Moi. Mä oon ihan sun takana. Hei, tästä pääsee toiselle kierrokselle. Hyvä. Mä menen vedä vasta ekaa. Mä lensin taas samat kohtaa alas. Mä en tiedä, pääsääks mä pian edes alas täältä. Tai no kyllä mä alas mä pääsen aina, jos mä pysyn tässä. Ai, mä lähden lentämään siitä. Uiii. Rainbow. Avar, flipping hell. Siis minne piti mennä? No, katsotaan. Excuse me, what? Tänne, jaa. Hei, odota minua! Ja joo. Tulen! Joo, odotan mä täällä. Missä sä oot? Spavna se äsken taaksepäin. Mä en tiedä, onks me jo seuraavalla kierroksella. Et. Ei tässä on täällä tahukset tuulet ja leijuvia puita. Nyt on, jes. Siis sit tässä on tämä, joka hidasti mua. Ja taas alhaalla. Alhaalla? Joo. Mitä sä sinne alas päädyit? Se on varmaan jo 5. kerta sinne päätyessäni. What? Ja taas sinne päädytään. Aa, sä tiput sinne. Mä luulin, että spavnaat sinne. Mä oon hyvä, että on ne alas menossa. Okei. Okay. Kapa ei olisi tämmöisessä mapissa. Oppa, sä et oo varmaan vieläkään tokaankin. Oon. Ootko? Ei mahtavaa, mä oon kolme. Ai. Mitä kai tapahtuu, jos mä pysyn... Ai, se tönäs mut alas. Ei! Tippu. Taas.
Ja taas! Mä menin on mennyt joka kierroksella alas tuossa samasta kohdasta. Mikä paikka? Tää heti alussa tässä, kun on tää yksi jyrkkä mutka, niin mä oon aina joka kierroksella mennyt siitä alas. Apidimuskulta! Anteeks, mitä? Sanoin apidimuskulta, kun tuuletin itsekin. Mä tuuletin, että on kivoja. Niillä voi lentää. Samalla tavalla kuin meidän... Ja... Niin, mikä? Joo. Ihmellään tonne. Mun kaveri... Minkani kanssa. Mun kaveri Teflerian tykkäs oikeesti siitä paljon. Ai sä pääs... Ei! Mä joudun! Mäkin joudun jalas. No, kuinka monen kerroksella ne alat? Mä oon kolmannella. Kolmannella? Joo. Mä oon vielä toisella. Kippa takaisin sieltä. Mä haluun jahdata sua. Mä oon tuo kierroksen eteen. Mä sä menet sinne päin. Mä menetään nyt toiseen suuntaan. Siitä tulee tommonen... mitä mä tein? Oi! Mä lennän! Ami? Ja se räjähti. Ei, mä pysyn pystyssä. Miksi nää superautot on he räjähtää niin hirveen helposti? Äkkäs sä tiiä, moottori käyttää niin paljon bensaa, että kyllä se on aika herkkä. Tippuu joltain pikkukiveltä ylös alas ja sitten sä oot räjähtänyt. Meidän jäsket on tuulettimen alle, mutta ei mitään käynyt. Auto vaan, ajan sillä vieläkin. Hyvä. Ja... Vielä on matkaa tukka. Eka kierros vasta. Mä sanoin, että siihen menee enemmän kuin 20 sekuntia. Tänne. Tää on bensinäkökulma ihmisille. Mitä? Oho. Vähän ohi. Joo. DNF. Neljä ja puoli tonnea. En odottanut, mutta kiva. 8 tonnia. 800. Excuse me, what? Mä näin jotain hyvin outoa. Mä unohdin jo, että mitä se oli. Ei näin. Paina A. Mulla soi kyllä pelkkää enteri. Jaa. Mä mulla soo A. Tässä ei voi käyttää custom-leveleitä. Custom. No hyvä niin. Apina on apina. Hetki! Oota. Tää napina on napi. Mulla on pikku arvaus. No. Tästä, millä me ajetaan. Niin. Kätti! Joo, hyvä. Nyt tätä on tarkoitin. Mä jätän golf-autolla. Joo, mä valitsen ensin värin hyvin tarkasti. Raskan värin on hyvä. Niitä tämä... Minä tinkin, että mä jätän golf-autolla. Mitäs täällä tommosia tynnyreillä tää liikkuu? Kuuluuko niiden liikkuu tommatti? Mä tiedän. Räjähtikö joku? Joo. Siis räjähtääkö nää tynnyri? Joo, moikka. Ai pysyn kaukana niistä. Mä menen jo. Pitäisikö tosta hyppyristä mukaan päästä joskus tällä? Ajetaan vaan suoraan niin hyvin. Ai niin joo, täällä on nää tuulettimetkin. Joo, niistä olisi voinut mainita vähän aikaisemmin. Miten tää räjähtää? Mitä? Spinderella, jaaha. Onks tää sieltä samalta tekijältä kuin se äskenen reissi, kun täälläkin on leijuvia puita?
näköjään. Tää kohta huolestuttaa. Mitä muuten mä tiedän tekijästä? Jos mä ei! Mä saan saavutusta Spinderella koko ajan lisää. Siis mitä mä taas mukaan semmoista teen? Mä en edes tiedä mitä siinä pitäisi tehdä, mut kumminkin. Pyöriä, jotenkin. Jotenkin pitää pyöriä. Moi! Jes! Mä pääsin siitä! Ja mä skippasin. Mä skippasin toi yhden checkpointin. Mäpä respawnaan sinne. Ja jatketaan. Mikä? Joo, se on paha kohta. Et siinä on tommonenkin. Mä katsoin vaan puuta ja sit mä huomaan tommoset. No jes. Tää ei käänny! Joo, se kääntyy. Ei se käänny. Ainakin mä saan sen kääntymään. Jaa, tää selviää. Aja. Mieti mitä tapahtuisi, jos tää luokiteltais superauto. Älä kysy. Vedettäis jotain superautoreissiä tämmösillä. Käänny! Ei sitten. Miksi se ei käänny tarpeeksi? Ei nää käänny kauhean jyrkästi. Käsijarru pohjani kyllä kääntyy. Ai näin se ei oo. Niin. Tyhmä koti. Okei, nyt tulee taas tää kohta, missä mä lensin pari kertaa viimeksi. No niin, sit mä taas lennän. Hei moi, mä lennän täällä. Jaa, näitkö sä mun samalla? Joo, sä lensit sieltä vähän matkan päästä. Mä lensin sinne radan toiseen päähän. Tää on vaan hyvä, kun ajaa suoraan, niin ei ne osu. Joko ne osuu täysin tai ne ei osu yhtään. Ja taas jonne maalla on hyvä ajaa. Tää kerta mä en voi näköjään skippata, kun mä en saanut tuota. Niin kuis mut kierrosta säkin oli? 2. Hyvä. Miten sä nyt jo täällä oot? Tää on helppo reissi. Käänny, ei! Mä luulin, että toi aita olisi vähän korkeampi, mutta ei ollu. Mä yritin jarruttaa tuota aitaa päin, niin se heitti mun yli. Sä kaunistuit kaataa täältä tämmösen yhden aitan näköjään. Joo, mä vaan ajoin jo päin. Ai joo, mä kiersin sen. Hui! Mä tuun. Takulla. Vauhtia! 10 sekuntia, kyllä mä kerkeen. Saattaisit ehtiäkin. No. Vauhtia! Nitrot päälle tai mitä tämmöisissä vehkeissä on? Olit melkein maalissa. Mutta tarpeeksi melkein. Sä taas DNAppan. Oletko iloinen? 3,5 tonnia. 6 tonnia 600. Oletko iloinen? Parempi olla hiljaa vaan. Okei, enää yksi reissi. Ai niin joo, tää on tää kiva reissi. Hei, miten Tama, sun 0 pistettä? Mä oon hyvä nollissa. Sä oot saanut molemmista DNAtän. No Tukka, se voi selittää yhdellä tavalla. Mä oon hyvä olemaan huono. Ei, sä oot hyvä tippumaan maahan. No sekin on totta. Mitä näet tähän yksi kierros? Et lisää kierroksia. Ota kierrokset pois kokonaan. Ei. Joo, kuston sen tarina on hyvä tähän. Mä veikkaan, että se vähän tökkää varmaan, mutta en mä välitä. Mikäs sä tällä kertaa otit? T20. Miks?
Miksi sä oot ottanut omaa Centaurinoa tai omaa Entryaksäppää tai omaa Turismoa? Ei mulla oo mitään semmosi. Miks? Missä sä oot? En mä nää sua. Eiku jaa, sä olit toisella puolella. Ei, miks täällä on sade? Ja sä räjähi, mut mä joudun ensin tänne. Ei, ei, ei! No, en mä jaksa respawnata, mä nelo täältä. Suomi muuma! Mitä? No, kiitti. Ois kestänyt ikkuun tosta. Sit ettipäin. No nää reissit. Tää on oikein kiva reissi, tää on helppo. Sä sanot tätä helppo. Mikäs tämä seuraava? Missä sit checkpointi, tiesiksä? Checkpointi? Missä? Ei! Fuck! Missä tää checkpointi nyt on? On tuolla. Joo, mä otan tällä kertaa tuon checkpointi. Ei! Tää on vaikea kohta. Mä tiedän. Tää on ihan helppo kohta. Mihin tää ne? What the? Excuse me, what? Ei, älä! Niin Tuukka, miten toi äsken mukaan oli vaikea? Tää on vaikea, kun... Pitääks siitä ajaa kovaakin? Tää ei käänny! Oisit ottanut T20-siä, jotka on omaa custom Centaurinaa. No täällä on sade meneillään, niin mä vaan lennän täältä alas koko ajan. Nyt menee mereen. Siis, mikä tässä? Aa, tämmönen. Looppiko tämä vai mikä? Jaa. Pääsisikö mä tästä nyt menemään? Tää olisikin tosi kiva, jos tää ei ois näe. Tässä ei ois tämmöstä. Ei, kun se taas tippuu. Ei, minne sä lähit taas? Miksi? Osaatko sä tuokka mennä tämmöstä putkea ympäri? Mä en. Niin, mä pääsin siitä. Ei. Miksi mä en niin laittaa tähän 3 kierrosta? Niin, mäkin kysyn samaa. Tuu se sieltä alas joskus. Minä se? Ei, se on tuolla. Mitä sä sieltä teet? En mitään. Voi sanoa, en mitään. Ainakaan enää. Eikö sä pääse tota ekaakaan ylös? Eikö siis ekaa sä sieltä tuolla? No, kumminkin. Miten tästä pitäisi yrittää päästä? Näin. Mä vähän huijaan, mut ihan sama. Miten huijasit? Minne? Tonne. Ja aina sit toivotaan, ettei järsä jää. Tyyppi. Ei saa huijaa. Jaa, tää salussa. Tääkin kiva rata. Mä saan ajan näistä kauheen kovaa. Äsi. Mä tippusin rampilta. No se ei ollut hyvä juttu. Hello. Missä sä tuu kaiken ajan? Jaa, ihan mun persuksessa. Tai kiitti. No. Ei ois tarvinnut. Tämä nyt tein. Kysy, sä saat kysyä ton kysymyksen ihan itseltäs. Sitten alas mielellään nyt jo. Ja sitten tämä tosi kiva, ihanan, helppo kohta. No mikä siellä nyt on? Toi oli sit niin. Kutsukaa putkimiehet, täällä on tukos. Jaha. Ajoin vähän liiloja. Ei.
Ja se räjähti. Mäpä huijata. Ei! Mä en ymmärrä, miten mä äsken tässä onnistuisin huijaamaan, mut... Sä menit kai ai näin mä huijasin. Jaa. No ei ollut hyvä huijaus. Kuolin kumminkin. Ja sä pääsit siitä kuitenkin. No näköjään. Huijaaminen ei kannata. Oikeesti. Mä pääsin siitä, mut mä räjähdin. Mä räjähdin siitä. Pääsitkö sä siis sillä checkpointilla vai? En mä saanut sitä, kun mä räjähdin. Minne mä nyt lähdin? Ja se räjähti. Siis etkö sä osaa sitä? Mä siis, no ei mä kyllä, mäkään kyllä osaa sitä. Niin kun sä huijaat koko ajan. En mä muuta siitä pääse. Ensimmäinen reissi, missä mä voitan. Mä saan edes 15 pistet. Harmi, että sä voit. Mä en olis halunnut, että sä voit. Koska mä keksin just tossa yhdessä kohtaa siittämiskeino. Mä keksin tähänkin siittämiskeino. Onksä kolmalla kierroksen vielä? En minä tiedä. Joku kierros tää on. Kolmas. No toi auttoikin tosi paljon. Tai joku kierros. Se on kolmas. Varmaan. Joo, on se kolmas. Jaaha, mä törmäsin tohon. Ajan liian hiljaa, niin sen siitä saa. Mä en saa ajan liian kovaa taas. Mä oon hyvä ajamaan liian hiljaa. Ylemmäs, mä en halua törmätä siihen samaan, mihin mä äsken törmäsin. Älä huoli, mä tuun jo. Joo, en mä huolikka. Parempi niin, niin mun ei tarvitse jäädä odottamaan. Mä tarvitsee, jo tarvitsee. Aina sun tarvitsee jäädä odottaa mua. Mikäs tämä oli? Mä törmäsin johonkin. Mä räjähin. No. Ei pois sieltä. Et sä et voita tätä! Voitanpa! Ei! Sano et mä voitan sen, niin mä voitan sen. Mut sä oo iloinen, sä et entä sano DNF-tä. Haloo? Niin? Oon iloinen, et saanut DNF-tää. No, en ole iloinen. Ai et sä, no olisiks et halunnut sen DNF-tää? Joo, se ois ollut paljon mukavempaa. Mä oisin voinut antaa sun DNF-tän. Oisin voinut tehdä sun videostas pidemmän. Millä perusteella? kuluttanut aikaa. Niin, ehkä 25 sekkaa olisit kuluttanut mun videosta aikaa. Joo. Tää taisi tulla tässä vai? Joo. No, moi moi sitten kaikille. Moi moi. Unohtui. Mitä minä? Täällä.